No niin, eli oikein paljon tervetuloa tälle Kuinka kirjoitan kirjeen alkeiskurssin ensimmäiselle osalle. Tässä me käydään nyt nopeasti läpi ihan perusteet, että mitä kirjeen kirjoittamiseen tarvitaan. Ja tarvitaan paperia ja kynä, ja niillä päästään jo todella pitkälle. Paperin valinnassa on aika lailla mahdollisuuksia, mutta varsinkin kun nyt kirjoitetaan näin yksityishenkilölle, mistä muuten tämä kurssi koko ajan kertoo, virallisilla kirjeillä on pikkusen tarkemmat säännöt. Niin siinä on hyvin vähän rajoitteita, oma mieltymys ratkaisee paperi, mutta joitakin nyrkkisääntöjä ehkä kannattaa pitää mielessä. Esimerkkinä käyttäisin nyt vaikka tätä vessapaperia. Se ei ole ideaali kirjepaperimateriaali. Sille kyllä tekstiä jää oikeanlaisella kynällä, mutta kun sen alkuperäinen käyttötarkoitus kuitenkin on vähän toinen, niin kun se vastaanottaja avaa sen kirjekuoren ja löytää sieltä vessapaperia, niin voi olla, että hän ei nyt sitten aivan hirveästi ilahdu ja ehkä miettii, että mitä sillä on tarkoitus tehdä kirjeen lukemisen jälkeen tai ehkä jopa sitä ennen. Sama koskee oikeastaan kaikkia pehmopapereita. Nenäliinassa on nyt semmoinen poikkeus, että jos tietää etukäteen, että aikoo kirjoittaa todella liikuttavaa tekstiä, niin silloinhan se on ihan vain käytännöllistä ja kätevää, että lukija kirjeen luettuaan voi sitten pyyhkiä siihen silmänsä ja niistä nenänsä kierrätystä, oikein kannatettavaa. Mutta kuitenkin jos se lukija haluaisi ehkä lukea myöhemminkin sen kirjeen, niin käytetty nenäliinakirje ei ehkä ole miellyttävin säilytettävä. Sen puolesta vähän harkitsisin. Kun sen sijaan tullaan papereihin, jotka on alun perinkin tarkoitettu, että niille kirjoitetaan jotain, niin sitten oikeastaan valikoima on lähes rajaton. Ihan mikä tuntuu parhaalta, ruutupaperista repästy sivu, ihan oikea kirjepaperi, jossa on jotain kuvioita, tulostuspaperia, mitä löytynee aika monesta taloudesta Suomessa. Aivan mainio kirjepaperi tätä nykyään. Mikä nyt siihen tuntuu mielialaan ja siihen kirjeeseen sopivalta? Sitten kun on löydetty se paperi, niin tarvitaan kynä, jolla kirjoitetaan. Kyniähän on nyt monenlaisia, lyijykyniä, mustekyniä, tusseja, värikyniä, monenlaisia. Ja oikeastaan valikoima on lähes loputon, mutta oikeastaan siinä viime kädessä ratkaisee vain kaksi asiaa. Se, että sillä kynällä tulee jotain jälkeä, ja se, että se tuntuu mukavalta kädessä. Pitkää kirjettä on todella tympeä kirjoittaa, jos tuntuu, että kynä koko ajan lipsahtaa sormista alas, tai sitä pitää puristaa valtavasti, että sitä saa kunnon jäljen. Eli olemme tulleet aika pitkälle jo tässä ensimmäisessä osassa alkeiskurssia. Me on löydetty paperi ja meillä on kynä. Seuraavalla kerralla me päästään jo sitten ihan itse kirjeen kirjoittamiseen. Eli pitäkää nämä tallessa paperit ja kynät, miettikää pikkusen, että kenelle olette kirjoittamassa sitä kirjettä ja mahdollisesti jopa, että mitä aiheita se voisi käsitellä. Käykää katsomassa mun blogi kirjekatja.wordpress.com. Siellä on malleja, mitä kirje voi olla. Ja kommentoikaa, että oliko tämä alkeiskurssin ensimmäinen osa nyt sitä, mitä odotitte, vai jäikö joku vielä nyt tässä pohdituttamaan. Näemme pian seuraavassa osassa. Hyvää päivänjatkoa kirjeillä.